Joonas kärkikamppailu just päättyi Jyppiä vastaan maalin tappio Bluesille ja vähän semmoiset alakuloiset tunnelmat joukkueessa tietysti tappion myötä, mutta pelissä oli paljon hyvääkin. No joo, kaksi erää pelattiin hyvää kiekkoa ja hallittiin peliä ja johettiin siinä niin ja sitten kolmanteen erää niin kaveri sai pari vääntö maaliin maali edessä ja, ja, meni sitten johtoon ja sitten ei saatu enää päälle, että vähän kaksijakoinen fiilis. Mutta hieno asia tietysti, että pelataan lokakuussa kärkikampailua Espoossa ja yleisöäkin oli hallissa ihan hyvin ja kaikin puolin ihan mielenkiintoinen hyvä kiekko ilta oli kuitenkin. No oli jo, vauhti oli ja paljon tilanteita molemmissa päädyissä. Että ei varmaan moni olisi uskonut, että kärkikampailu pelataan Espoossa tässä alkukaudesta. Että, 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 kyllä hieno, hieno peli oli sinänsä. No jos vähän alkukaudesta puhutaan enemmän, niin yleisö on ollut aika hyviä ääntä ja tunnelmaa täällä Espoossa ja pelit tietysti kulkenut varmasti myös ihan sinne odotusten yläkanttiin myös plussilla. No joo, se on hienoa, että yleisö on löytänyt hallille. Et, et lisää, vaan, lisää, vaan, ääntä ja fanit huutamaan ja kyllä siis joukkueessa on hyvä meininki ja, ja totta, ei tästä yhdestä tappiasta niin päätä puskaa laiteta, että mennään eteenpäin ja seuraavassa pelissä taas täysille. Niin, tässä on kovasti jaettu jo sijoituksia ja muita mediassa ja muualla. Kausi on kuitenkin vasta ihan alkutekijöissä ja tässä ei kannata hirveästi vielä niitä tuijotella. No ei kannata tuijotella, että kausi on tosiaan alussa vasta, että onko tässä nyt viidesosa pelattu vasta, niin niin niin. niin, niin, niin. Mennään peli kerrallaan ja, ja, ja yritetään käärin niin paljon pisteitä kuin pystytään. Ja pikkuhiljaa sitten rupeaa hahmottua se kokonaistilanne, että ei vielä kannata hirveästi tuijotella. Mutta sillä, tai plussilla kaikki palaset pelissä tuntuu olevan niin hyvällä mallilla ja siellä ei mitään isompia niin kehityskohteita ole vai onko näin? No joo, kyllä meillä on ihan hyvä, hyvässä balanssissa tuo peli, että kaiken puolin maalivahtipeli, puolustuspeli ja hyökkäyspelikin, niin kyllä ne on hyvällä mallilla ja tietysti vähän päivästä riippuu, että miten se peli lähtee menee ja näin poispäin, mutta siis ei mitään huolia ei ole sinänsä. Ja tässä lähenee koko ajan sekin päivä, kun Arto Laatikainen on pelikunnossa ja hyppää pakistoon mukaan, siitä ei varmaan haittaa ainakaan olla. No ei varmasti, että tuo paljon kokemusta ja rauhallisuutta siihen puolustuspeliin ja tietysti hyökkäyspeliinkin myös, että on kuitenkin niin hyvä kiekollinen puolustaja, että paljon varmasti auttaa joukkoita, kun tulee takaisin. No niin, ei muuta kuin tsemppiä jatkoa. Kiitoksia. Kiitos.